Kiitos Arja ja oikein hyvää iltapäivää kaikille. Teemana on tosiaan tässä lapsen oikeus väkivallattomaan ja turvalliseen elämään. Ja tämä oikein hyvin sopii jatkolle tälle vanhemmuuden tuen teemalle, koska perheiden ja vanhemmuuden tuki on aivan keskeisessä asemassa lapsen turvallisen ja väkivallattoman elämän turvaamisessa. Aluksi haluan hyvin koskettavan puheenvuoron tuoda, jonka ruotsalainen lastenkirjailija Astrid Lindgren piti vuonna 1978, kun hän vastaanotti saksalaisten kirjakauppiaiden rauhan palkinnon. Tässä hän hyvin vaikuttavalla tavalla toi esille lapsen näkökulmasta lapsiin kohdistuvan väkivallan. Lindgren kertoi, kuinka hän 20-vuotiaana oli tavannut vanhan papinrouvan, joka oli kertonut hänelle omasta kokemuksestaan nuorena pikkupojan äitinä. Poika oli tehnyt jotain sellaista, mikä nuoren äidin mielestä vaati rangaistusta. Äiti sanoi, että pojan on itse haettava vitsa. Pieni poika lähti ulos ja viipyi poissa pitkään. Lopulta hän palasi takaisin itkien ja sanoi, en löytänyt mitään risua, mutta tässä on kivi, jolla voit heittää minua. Silloin alkoi äitikin itkeä, sillä hän näki äkkiä kaiken lapsen silmin. Sitten hän asetti kiven keittiön hyllylle ikuiseksi muistutukseksi itselleen. Ei koskaan väkivaltaa. Astrid Lindgren jatkoi. Uskon, että olemme liian usein näkemättä tilanteita lapsen näkökulmasta. Tämä johtaa siihen, että opetamme lapsiamme johonkin muuhun kuin siihen, mitä olemme aikoneet opettaa. Väkivallaton ja turvallinen elämä lapsen kaikissa kasvuympäristöissä ja ihmissuhteissa on lapsen tärkeimpiä oikeuksia. Se ei ole vain oikeus itsessään, vaan se vaikuttaa merkittävällä tavalla käytännössä kaikkien lapsen oikeuksien toteutumiseen. Julkisella vallalla, joita siis on valtio, kunnat ja tulevat maakunnat, on velvollisuus kunnioittaa, turvata ja edistää perus- ja ihmisoikeuksia. Ja esimerkiksi kaikki lapsen oikeuksien sopimuksessa tai perustuslaissa turvatut perusoikeudet ovat näitä oikeuksia. Perustuslaissa on nimenomaan säännös siitä, että julkisen vallan velvoitteena on turvata perus- ja ihmisoikeuksien toteutuminen. Tässä lapsen oikeus väkivallattomaan elämään, lapsen oikeus turvalliseen elämään on oikeus, jonka edistämis-, turvaamis- ja kunnioittamisvelvoite on julkisella vallalla. Kunnioittaminen tarkoittaa sitä, että julkinen valta itse ei saa loukata tätä lapsen oikeutta. Esimerkiksi koulussa ei saa olla sellaisia esimerkiksi halventavia rangaistuksia. Vielä 70-luvullahan oli suun pesemistä saippualla, kun oli kiroillut. Tämän tyyppisiä esimerkiksi on esimerkki tällaisesta kielletystä kohtelusta. Turvaaminen tarkoittaa sitä, että jos lapsen omassa kasvuympäristössä, esimerkiksi lapsen perheessä, esimerkiksi lapsen vanhemmat kohdistavat lapseen väkivaltaa, siihen on julkisen vallan puututtava, tai lapsen vertaissuhteissa, esimerkiksi on nettikiusaamista tai koulukiusaamista, niin myös tähän on oltava puuttumiskeinot. Edistää tarkoittaa, että pitää olla, voi sanoa, kaikilla julkisen vallan niin kuin toiminnassa ottaa huomioon se, että millä tavoin lapsen joutumista väkivallan kohteeksi, niin miten sitä voidaan ehkäistä, miten sitä voidaan vähentää, minkälaisia keinoja voidaan parantaa sen puuttumiseksi. Eli nämä on kaikki niin kuin merkittäviä. Kunnioittaa, turvata ja edistää, niillä kaikilla on oma itsenäinen tärkeä merkityksensä. Jos me ajatellaan sitä, että minkälainen kuva Suomesta on ulkomaille, niin, ja Suomen ihmisoikeustilanteesta. Suomeahan pidetään varsin hyvänä ihmisoikeustilanteena, mutta voi sanoa, että tämä väkivaltakysymys on sellainen, mikä herättää erittäin paljon, voi sanoa suorastaan, huolta ulkomailla. Eli kun Suomi oli tässä muutama viikko sitten YK:ssa, Suomen ihmisoikeustilanteen määräaikaistarkastelussa, niin useat maat esitti Suomelle suosituksia lapsiin ja naisiin kohdistuvan väkivallan sekä perheväkivallan paremmaksi puuttumiseksi ja ehkäisemiseksi. Eli tämä nousee aivan keskeisenä teemana
Suomen ihmisoikeustilanteesta, jos katsotaan Suomea noin ulkopuolelta ja Suomea maailmalla. Lapsen oikeuksien sopimus on ihmisoikeussopimus, joka hyväksyttiin YK yleiskokouksessa vuonna 1989. Se tuli Suomessa voimaan kesällä 1991. Ja se muodostaa kansainvälisoikeudellisen minimitason ja perustan lapsen oikeuksille. Eli luonnollisesti muissa ihmisoikeussopimuksissa on myös määräyksiä lapsen oikeuksista. Tietysti kansallisessa lainsäädännössä on paljonkin määräyksiä, ja kansallinen lainsäädäntö tietysti täytäntöönpanee lapsen oikeuksien sopimusta. Eli on hyvin tärkeää niin kun nähdä tämä, että lapsen oikeudet eivät todellakaan toteudu itsestään, vaan niitä tulee toteuttaa joka päivä. Eli nämä sopimuksen velvoitteet on erityisesti valtion, kuntien ja maakuntien päätöksenteossa, jotka siis ovat tätä julkista valtaa, ja toiminnassa otettava huomioon. Eli edellyttää aktiivista toimeenpanoa. Lapsiin kohdistuvaa väkivaltaa, lapsen turvallista tulee ehkäistä aktiivisesti, lapsen turvallista elämää tulee edistää aktiivisesti. Se ei toteudu vielä sillä, että se asia on kirjattu lapsen oikeuksien sopimukseen. Siitä se työ vasta alkaa, se muodostaa sen perustan. Eli me voidaan hyvin torilla mennä julistamaan lapsen oikeuksien sopimuksen säännöksiä, mutta se ei vielä riitä, vaan siihen todellakin tarvitaan niin kuin lainsäädäntöä, siinä tarvitaan talousarvio, määrärahoja, siinä tarvitaan niin kuin aktiivista toimintaa monella rintamalla. Hyvin tärkeällä siellä lapsen oikeuksien sopimuksessa ovat nämä yleisperiaatteet, joita on 4 kappaletta. Syrjimättömyys. Ja se tietysti tarkoittaa, että tarvitaan aktiivisia toimenpiteitä lasten eriarvoisuuden poistamiseksi. Esimerkiksi vammaiset lapset tai vähemmistöryhmiin kuuluvat, esimerkiksi etniseen taustaan kohdistuvat lapset, niin ovat suuremmassa riskissä niin kuin joutua erilaisen syrjinnän kohteeksi, ja myös monen väkivallan lajin suhteen heidän riskinsä joutua kohteeksi on suurempi. Lapsen edun ensisijaisuus, lapsen etu ei ole mikään mielipidekysymys, vaan se edellyttää yksittäisessä tapauksessa lapsen edun arviointia ja lapsiryhmien, lapsiväestön osalta lapsivaikutusten arviointia. Ja tämä on niin kuin lähtökohtana siinä, että pitää ne lapsivaikutukset arvioida, ja se on tietysti lapsen oikeuksien sopimus muodostaa siinä turvatut oikeudet tämän sisällöllisen perustan tälle lapsen edulle. Lapsen oikeus elämään, henkiäämiseen ja kehittymiseen on lapsen turvallisen elämän ja väkivallattoman elämän kannalta aivan keskeinen. Väkivalta muodostaa erittäin, pahimmillaan tietysti lapsiin kohdistuva henkirikos päättää sen elämän, mutta tietysti silloin ei mikään oikeus voi toteutua sen jälkeen. Mutta myös lapsen kehitykselle on lapsiin kohdistuva väkivalta on yksi keskeisempiä riskitekijöitä. Lapsen näkemysten kunnioittaminen, lapsen oikeus tulla kuulluksi, näkee lapsen aktiivisena toimijana, ja myös niin kuin lasten näkemysten kunnioittaminen, lapsen kuuleminen siinä, kun tehdään toimenpiteitä lapsiin kohdistuvan väkivallan ehkäisemiseksi tai kun siihen puututaan tai kun lapsi on joutunut sen kohteeksi. Ja siinä tietysti lapsiystävälliset menetelmät, esimerkiksi lapsiystävällinen sosiaalihuolto, lapsiystävällinen terveydenhuolto, lapsiystävällinen oikeudenkäyttö. Lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelma, joka on lapsen oikeusperustainen ohjelma, ja siinä on niin lapsen oikeuksien sopimus on perustana. Lapsen oikeudet ja lapsen etu on siinä keskeisenä toimintaohjaavana periaatteena. Omien voimavarojen vahvistaminen, siinä juuri lapsen oikeuskehityksen, perheiden ja vanhemmuuden tukeminen. Lapsi, nuori ja perhelähtöisyys, siinä juuri korostuu lapsen kuuleminen, näkemysten huomioon ottaminen, lapsen kohtaaminen. Esimerkiksi MLL lasten ja nuorten puhelimessa tulee hyvin vahvasti sitä viestiä, miten lapsi saattaa olla useankin palvelun piirissä, mutta ei tule kohdatuksi ja autetuksi ja kuulluksi lapsi ystävällisellä tavalla, jolloin ei vielä automaattisesti se, että on asiakkuus, niin ei vielä toteuta sitä, että lapsi saa asianmukaista apua ja tukea. Perheiden moninaisuus, siinä korostuu syrjimättömyys ja eriarvoisuuden aktiivinen ehkäiseminen. Lapsen oikeuksien sopimuksen 19. artikla on tämä, jossa on tämä lapsen oikeus suojeluun kaikenlaiselta väkivallalta. Ja se todella on tämmöinen väkivallan laaja käsite, jossa on fyysinen, henkinen, seksuaalinen väkivalta, laiminlyönti, huono kohtelu. Ja koskee kaikkia lapsen kasvuympäristöä. Ja koskee myös lapsen keskinäistä väkivaltaa ja siihen puuttumista. Lapsen oikeuksien sopimuksen 19. artiklan toisessa kappaleessa sitten edellytetään todella niin kuin aktiivisia suojelutoimia.
Ja siinä voi sanoa tämmöinen niin kuin tehokkuusmenetelmä, eli ei ole kysymys vaan sitä, että tehdään jotakin toimintaohjelmia tai jotain toimenpiteitä, vaan niiden pitää todella niin kuin olla tehokkaita. Jos me katsotaan perustuslakia, niin Suomen perustuslaissa 7. pykälässä on jokaisen oikeus elämään sekä henkilökohtaiseen vapauteen, koskemattomuuteen ja turvallisuuteen. Ja tämä tietysti koskee kaikkia niin lapsia kuin aikuisia, tämä perusoikeussäännös. Ja se todella tämä säännös edellyttää julkiselta vallalta aktiivisia toimintavelvoitteita niin kuin väkivallalta ja rikoksilta suojelemiseksi ja myös rikoksen uhrin, väkivallan uhrien, niin kuin lapsiuhrien oikeuksien turvaamiseksi ja aseman parantamiseksi. Lapsihuoltolaki, joka se on suhteellisen vanha laki, se tuli vuoden 1984 alussa voimaan. Ja se on keskeinen tämmöinen, kun me sanotaan, että mikä on niin kuin vanhemmuutta koskeva kansallinen laki, niin tämä voi sanoa, lapsihuoltolaki on keskeinen tämmöinen vanhemmuuslaki. Laki lapsihuollosta ja tapaamisoikeudesta. Aika usein se liitetään vain niin kuin erovanhemmuuteen, mutta todellakin niin kuin se koskee kaikkia lapsia ja todellakin vanhemmat yleensä ovat lapsensa huoltajia, niin käytännössä melkein kaikkia vanhempia. Ja siellä on hirveän niin kuin tärkeä havaita, että tämän lain myötä Suomessa toisena maailmassa, eli Ruotsi oli ensimmäinen, Astrid Lindgrenin kotimaan Ruotsi oli ensimmäinen, Suomi oli toinen, jossa lapsiin kohdistuva ruumiillinen kuritus, nykyisin puhutaan enemmänkin kuritusväkivallasta, niin se kiellettiin. Ja siellä todellakin lasta ei saa alistaa, kurittaa ruumiillisesti eikä kohdella muulla tavoin loukkaavasti. Ja tämän jälkeen myös korkein oikeus on antanut rikostuomioita, jossa on aikuinen, joka on lapsen huoltaja, joka on kohdistanut lapseen ruumiillista kuritusta, niin on tuomittu. Ja todellakin tämän koko lapsen huoltolain lähtökohtana on lapsen turvallinen ja virikkeitä antama kasvuympäristö, lapselle hyvä hoito ja kasvatus. Ja nämä on tietysti tämän lapsen turvallisen elämän niin kuin lähtökohtia. Tällä hetkellä lapsenhuoltolakia ollaan uudistamassa, mutta tämä perusta tulee siinä niin kuin säilymään. Ja tämä on hyvin niin kuin kestänyt aikaa tämä. Ja voi sanoa, että noin kansainvälisesti ottaen, niin tämä oli ehkä jopa aikaansa edellä. Ja oli tosiaan jo ennen YK:n lapsen oikeuksien sopimusta, joka tuli sitten vasta 1989, kun tämä tuli voimaan vuoden 1984 alussa. No aika usein viimeaikainen keskustelu on tullut vähän siltä niin kuin, semmoista niin kuin, mieleen, että ovatko niin kuin lapset jollakin tavoin niin kuin vanhempiensa omaisuutta, kun puhutaan siitä, että lapsettomat kustantaa perheiden lasten varhaiskasvatuksen ja lapsilisät ja muut, ja näinhän ei ole, vaan tietysti jokainen on joskus ollut lapsi, ja jokaisella lapsella on myös oikeus siihen, että hänen vanhempiensa vanhemmuutta ja hänen perhettään tuetaan. Eli erittäin voimakkaana viestin haluan sanoa, että perheen ja vanhempien oikeus tukeen on myös lapsen oikeus. Ja tämä on yksi kaikista tärkeimpiä lapsen oikeuksia. Tämä oikeastaan niin kuin unohtuu aika usein. Eli se, että se koko perheen vanhempien hyvinvointi, niin se palvelee tietysti myös lapsen hyvinvointia. Perhe on lapsen tärkein ja ensisijainen kasvuympäristö. Ja sen takia se on koko yhteiskunnan yhtenä kaikista tärkeimpänä tehtävänä on tukea perhettä ja vanhempia. Tämä on hyvin vahvasti myös, jos me katsotaan muitakin ihmisoikeussopimuksia kuin lapsioikeuksien sopimusta, tämä tulee myös kansalaisia poliittisia oikeuksia koskevassa sopimuksessa, tämä perheen merkitys ja perheen tuki, ja samoin taloudellisia, sosiaalisia ja sivistyksellisiä oikeuksia koskevassa sopimuksessa, esimerkiksi Euroopan sosiaalisessa peruskirjassa. Että se on ihmisoikeussopimuksessa hyvin vahvasti kirjattu. Lapsioikeuksien sopimukseen se on kirjattu, ja perustuslakiin julkisen vallan on tuettava perheen ja muiden lapsen huolenpidosta vastaavien mahdollisuuksia turvata lapsen hyvinvointi ja yksilöllinen kasvu. Tietysti näissä on sosiaali- ja terveyspalveluilla on hyvin tärkeä rooli tässä. Tuossa olen joitakin luetellut äitiys- ja lastenneuvola, varhaiskasvatus, oppilashuolto, perheneuvolat ja muut sosiaalihuoltolain mukaiset palvelut, mielenterveyspalvelut, lastensuojelu. Tässä tietysti kysymys siitä, että miten tämä sote-uudistus, siis siihen liitetty valinnanvapausmalli, tulee vaikuttamaan. Eli meillä on hyvät tavoitteet tässä lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmassa,
ja kysymys siitä, että ne tavoitteet siinä sen tuen vahvistamiseksi, varhaisen tuen vahvistamiseksi ja hajanaisen palvelujärjestelmän kokoamiseksi, niin mitenkä se sote-uudistus, vaikuttaako se siihen suuntaan, esimerkiksi tämä valinnanvapausmalli esimerkiksi, jos maakunnat päättää yhtiöittää neuvoloita sote-keskuksiin, niin onko se silloin, miten tämä ehkäisevä työ ja tällainen voi sanoa lapsen niin kuin pitkäjänteinen lapsen ja koko perheen niin kuin hyvinvoinnin seuranta, että ylipäätään tämä valinnanvapausmalli enemmänkin on suuntaamassa niitä tämmöisiin yksittäisiin hoitotoimenpiteisiin kuin tämmöiseen pitkäjänteiseen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työhön. Nämä on aika isoja kysymyksiä. No, lapsioikeuksien komitea on antanut vuonna 2011 tämmöisen yleiskommentin. Komitea on antanut yhteensä noin 20 yleiskommenttia, tai on antanut 20 yleiskommenttia. Ne on tämmöisiä tulkintaohjeita lapsioikeuksien sopimuksen jonkin kohdan tai jonkin teeman tulkitsemiseksi. Ja tämä on erinomaisen laaja, tämä on erinomainen yleiskommentti ja se antaa erittäin hyvän perustan kaikelle niin kuin lasten niin kuin väkivallalta suojelemiselle, lasten niin kuin väkivaltatyölle sillä, että miten lapsiin kohdistuvaa väkivaltaa voidaan ehkäistä, puuttua ja lapsen oikeus turvalliseen ja väkivallattomaan elämään voidaan turvata. Ja väkivallan tietysti tämmöinen laaja määritelmä. Lapsiasiavaltuutetun sivuilta löytyy hyvin nämä kaikki yleiskommentit. Myös www.lapsenoikeudet.fi-sivuilta löytyy nämä. Ja tosiaan tähän kannattaa tutustua. Ne on yhtä yleiskommenttia lukuun ottamatta, niin ne on kaikki jo suomennettu ja löytyy tosiaan suomeksi sieltä lapsiasiavaltuutetun sivuilta. No, tässä joitakin huomioita. Tässä on sen yleiskommentin pohjalta lapsiin kohdistuvasta väkivallasta. Tietysti tämä väkivallan laaja määritelmä. Ja nämä kaikki kohdat, niin näissä on hyvin paljon näitä alakohtia. Tietysti laiminlyönti ja välinpitämätön kohtelu lähtee ihan tämmöistä perustarpeiden niin kuin laiminlyönnistä, ravinnon, vaatetuksen, suojan, koulutuksen, terveydenhuollon laiminlyönnistä. Henkinen väkivalta eri muodoissa on ihan tämmöinen niin kuin vähättely tai uhkailu. Ruumiillinen väkivalta, siitä hieman niin kuin myöhemmin lisää, ja siitä on lapsen oikeuksien komitea antanut myös erillisen yleiskommentin numero 8, eli se on tietysti vielä monessa maassa, esimerkiksi kouluissa varsin, se mitä on ollut Suomessa 1950, 60 tai 70-luvulla, tämmöinen karttakepillä näpeille lyöminen saattaa vielä monessa maassa olla kouluissa arkipäivää. Seksuaalinen hyväksikäyttö ja riisto laajassa merkityksessä, kidutus, epäinhimillinen, halventava kohtelu ja rankaiseminen on lasten keskinäinen väkivalta. Ja tämä hirveän usein ehkä jää niin kuin liian vähälle huomioida, koska lapsiin kohdistuvan väkivallan niin kuin yleisin muoto on lasten keskinäinen väkivalta. Se tulee hieman tuossa myöhemmin. Eli suurin riski, että lapsi joutuu väkivallan kohteeksi, niin on lasten vertaissuhteissa ja myös niin kuin perheessä sisarusten keskinäinen väkivalta. Ja tietysti tämä on myös sellainen asia, joka niin kuin helposti ajatellaan, että ainahan ne lapset on niin kuin nahistellut keskenään ja koulukiusaamistakin saatetaan vähätellä ja näin, mutta että lapsen hyvinvoinnille ja kehitykselle se muodostaa erittäin merkittävän niin kuin riskitekijän. Itsensä vahingoittaminen, niin kuin hyvin tiedämme, niin Suomessa nuorten itsemurhat on erittäin korkealla tasolla kansainvälisesti vertailla ja se kuuluu myös tähän niin kuin väkivallan ehkäisyyn ja lapsioikeuksien sopimuksen 19 artiklan soveltamisalan piiriin. Ja siinä niin kuin vaaditaan niin kuin aktiivisia toimenpiteitä ja itsemurhat todella on niin kuin ehkäistävissä ja tietysti mielenterveyspalveluilla ja niiden hoidon vaikuttavuudella on siinä keskeinen sija. Vahingolliset käytännöt, siitä on antanut lapsioikeuksien komitea yhdessä naisten syrjinnän poistamista koskevan komitean kanssa yhteisen yleiskommentin ja siinä tulee kysymykseen ihan tällaisia kysymyksiä, niin kuin esimerkiksi naisten sukuelinten silpominen, eli niin sanottu ympärileikkaus tai esimerkiksi tällaiset neitsyystestit nuorille naisille. Ja näihin on ilman muuta, se voi sanoa, tämmöisessä monikulttuurisessa maailmassa niin ihan voisi sanoa palvelujärjestelmänkin niin kuin mietittävä näihin puuttumista ja erilaisia valistustoimenpiteitä. Väkivalta mediassa on tietysti siinä, että jos lapsi altistuu niin kuin nuori lapsi, niin sellaiselle sopimattomalle sisällölle. Tieto- ja viestintätekniikan välityksellä tapahtuva väkivalta, niin tietysti jos me ajatellaan niin kuin esimerkiksi mitä on niin kuin nettikiusaamista tai tekstiviestikiusaamista, somekiusaamista, niin se ei ole mikään erillinen osa lasten ja nuorten elämää, vaan se on päivittäinen osa, aivan keskeinen osa sitä lasten ja nuorten elämää. Ja,
ja tietysti niin kuin suuri osa siitä kiusaamisesta niin tapahtuu siinä ympäristössä. No, järjestelmällä tasolla tapahtuva lapsen oikeuksien loukkaus, siitä voidaan puhua ehkä tämmöisestä, myös tämmöisestä rakenteellisesta välinpitämättömyydestä. Jos esimerkiksi tehdään semmoisia julkisen talouden leikkauksia, jotka niin kuin vaikuttaa siihen, että lapsia ei voida enää niin hyvin suojella lapsiin kohdistuvalta väkivallalta, niin silloin tämä on tämmöinen loukkaus, joka niin kuin, jolla on oikeudellista merkitystä sen niin kuin päätöksen arvioinnin kannalta. No, kuritusväkivalta, siitä on itse asiassa vuodelta 2010 on tämmöinen Älälyä lasta, kansallinen lapsiin kohdistuvan kuritusväkivallan vähentämisen toimintaohjelma. Se periaatteessa päättyi vuonna 2015, mutta se on edelleen aika hyvä semmoinen perusteos, kuritusväkivallan, eli siis sellainen toiminta, jossa aikuinen pyrkii fyysistä ylivoimaa käyttämään, niin saamaan niin kuin lapselle joko kipua tai epämukavan olon niin säädelläkseen tämän lapsen käyttäytymistä, niin se on niin kuin hyvän pohjan sille työlle. Ja siinä tietysti niin kuin neuvoloiden merkitys on erittäin suuri, varhaiskasvatuksen merkitys on erittäin suuri. Et sen takia niin kuin tämän neuvoloiden kattavuus, joka tällä hetkellä on Suomessa hyvä, niin se on tässä sote-uudistuksessakin niin kuin yksi sellainen asia, mitä on niin kuin syytä erityisen tarkasti tarkastella, että se kattavuus pysyy niin korkealla tasolla kuin se on. Ja samoin tietysti niin kuin varhaiskasvatukseen osallistumisen edistäminen. No sitä tässä lapsen oikeuksien komitean yleiskommentissa niin on joitakin tämmöisiä niin kuin lähtökohtia lapsiin kohdistuvalle väkivallalle, niin kuin lasten suojelemiselle väkivallalle, että sieltä tämä niin kuin oikeusperustainen lähestymistapa, joka tietysti tarkoittaa jokaisen lapsen kunnioittaminen oikeuksien haltijana, yksilöllisenä arvokkaana ihmisenä. Se tietysti luonnollinen lähtökohta, että minkälainen lapsiin kohdistuva väkivalta ei ole oikeutettua, ja sellainen voi sanoa positiivinen lähestymistapa. Kaikenlainen lapsiin kohdistuva väkivalta on ehkäistävissä. Jos me ajatellaan, miten esimerkiksi Suomessa vielä muutamia kymmeniä vuosia sitten niin kuin lapsiin kohdistettiin väkivaltaa, niin se on merkittävästi vähentynyt. Siinä on valistuskoulutus, neuvolatoiminta. Se on auttanut todella, todella hyvin. Ja se suunta on tällä hetkellä erittäin hyvä Suomessa niin kuin pääsääntöisesti. Että kaikkinainen lapsiin kohdistuva väkivalta on laskusuunnassa. Ja tässä se saattaa tämmöiset ehkä kohuotsikot, tuossa mulla on viimeinen kalvo, jossa näkyy näistä lapsiin kohdistuva henkirikoksia, niin tämmöiset kohuotsikot niin kuin saattaa ehkä hieman hämärtää tätä myönteistä kehitystä. No tietysti lapsen koskemattomuuden kunnioittaminen kaikissa kasvuympäristöissä ja ihmissuhteissa, mukaan lukien vertaissuhteet. Ja tietysti nämä voi sanoa peruspalveluissa väkivallan ehkäiseminen ja perheiden ja vanhemmuuden tukeminen. Myös lapsiperheköyhyyden ehkäiseminen on hyvin, hyvin tärkeällä siellä. Ja sitten tietysti niin kuin lapsen oikeus itse tulla kuulluksi ja saada näkemyksensä huomioon otetuksi ja lapsen edun ensisijaisuus ja lapsivaikutusten arviointi. Jos puhutaan ihan tämmöisestä, voisi sanoa varsin graavista tapauksesta, tämä tapaus Eerika, niin lapsen oikeus tulla kuulluksi ja saada näkemyksensä huomioon otetuksi, kun se jäi siinä toteutumatta, niin sitten kävi niin huonosti kuin kävi. Eli nämä kysymykset on aika tärkeitä juuri, että lapsi tulee kuulluksi ja saa ne näkemyksensä huomioon otetuksi. Ja todellakin tarvitaan laaja-alaisia toimia. Tämä ehkäisevän työn merkitys, lasta kunnioittavan ja väkivallattoman lasten kasvatuksen edistäminen, eli kuritusväkivallan tasoa, vaikka se on nyt vähentynyt, niin sitä edelleen tietysti esiintyy ja sitä on edelleen merkittävästi mahdollista vähentää. Erilaisten riskitekijöiden tunnistaminen ja myös tämmöisten väkivallan, miten ehkä harvinaisempien muotojen niin kuin tunnistaminen. No tietysti se tuki, mitä niin kuin, miten lapset voi kertoa väkivallasta, tietysti esimerkiksi auttavat puhelimet, esimerkiksi MLL-lasten ja nuorten puhelin, mutta myös niin kuin muut tukipalvelut on hyvin tärkeässä roolissa. Lapsiystävälliset palvelut ja tämän kohtaamisen, lapsiystävällisen kohtaamisen kehittäminen palveluissa. Ja tietysti se edellyttää niin kuin ammattitaitoista ja lapsilähtöistä lähestymistapaa. Ja hyvin tärkeällä siellä on myös, voi sanoa, tämmöiset niin kuin tehokkaat menettelyt ja kerätään tätä tietoa, jota on esimerkiksi lapsiuhritutkimus tai THL:n kouluterveyskysely tai sitten nuorisorikollisuuskysely kriminologian ja oikeuspolitiikan instituutti Helsingin yliopistossa esimerkiksi tekee tällaisia ja väkivallan esiintyvyyden ja väkivallan muotojen esiintyvyyden yleisyys. Tässä ihan lopuksi joitakin muutamia
tästä väkivallan esiintyvyydestä on tämä lasten ja nuorten väkivaltakokemukset. Tämä on julkaistu vuonna 2014 ja 2013. Tämä on kerätty tämä aineisto ja siinä voi sanoa, että lähes kaikilla on rintamilla on tämä lasten ja nuorten väkivaltakokemusten määrä on laskenut. Ja myös hyvin vahvasti tämä kuritusväkivallan niin kuin vähentynyt, myös niin kuin seksuaalinen väkivalta. Tässä on joitakin ottanut siitä on tähän, voi sanoa, tämmöisen niin kuin vanhempien suunnalta tulee niin kuin väkivaltaan. Siinä on tuo vihreä on 2008, niin violetti 2013, niin näkyy, että on voi sanoa, alenemista. Lyönnyt nyrkille ja potkaissut, niin se on noin prosentin luokkaa. Se lähtötaso on ollut suhteellisen pieni, ja se on suurin piirtein sillä samalla tasolla siinä. Sitten on nuorisorikollisuuskyselystä, nuorten rikoskäyttäytyminen ja uhrikokemukset 2016, niin kiusaaminen, fyysinen väkivalta, uhkaamalla varastaminen ja väkivallalla uhkaaminen, eli onko yhdeksäsluokkalaisen viimeisen vuoden aikana joutunut näiden uhriksi, niin niissä on vähenemistä kaikissa. Sitten sama tutkimus siitä, että kuka on väkivallan niin kuin tekijänä, niin siellä yleisimmin on sisar tai puolisisar, sitten on lapsen kaveri, muu tuttu nuori, nämä on niin kuin siinä yleisempiä. Sitten tulee tuntematon nuori, äiti tai isäpuoli. Ja sitten voi sanoa, että muut on selvästi niin kuin harvinaisempia. Jonkin verran eroa siitä, että uhrina poika tai tyttö, niin siinä yleisyydessä, että kuka siinä on niin kuin tekijä. THL:n kouluterveyskyselyssä niin kiusaaminen on hieman vähentynyt, että jos 2010 ja 2011, niin 8% 6% 2015, mutta erittäin huolestuttavaa on tämä puuttumattomuus, eli kiusaamiseen ei ole puututtu koulun aikuisten toimesta, niin vuonna 2015 on edelleen 65%, joka on varsin korkea luku kyllä, ja voi sanoa erittäin huolestuttava. Ja väkivaltatilanteet on varsin yleisiä, noin 16% nuorista on ilmoittanut, että ne on haitannut opiskelua, ja fyysistä uhkaa on joka viides kokenut. Tässä kouluterveyskyselyssä on hieman nämä häirintää seksuaalista väkivaltaa koskevat niin kuin kysymykset, että niitä on oikeastaan se aikasarja ei ole hirveästi niin saatavilla, että mä oon ottanut tähän vaan tämän vuoden 2015 tiedot, mutta tietysti tämä tietysti täydentyy, kun nyt tänä vuonna tulee taas se. No sitten on WHO:n koululaistutkimus, jonka tekee Suomessa Jyväskylän yliopisto, niin siellä on myös näitä nuorempien lasten eli 11-vuotiaiden osalta kiusattu vähintään kaksi tai kolme kertaa kuukaudessa, niin se kysymys, ja siinä on nuorempien osalta se kokemus kiusatuksi tulemisesta on hieman yleisempää kuin vanhempien lasten osalta. No sitten tämä viimeinen, että joka on tilastokeskuksen Statfin tilastotietokannasta, olen poiminut sen, ja siinä on alle 20-vuotiaiden, 0-19-vuotiaiden lasten ja nuoriin kohdistuneiden henkirikosten lukumäärä, ja siinä todella on todella isoa vaihtelua. Jos katsotaan, että 2010 ei ollut yhtään lapsia ja nuoriin kohdistuvaa henkirikosta, mutta sitten on ollut semmoisiakin, että on ollut saman vuoden aikana jopa 18 tuossa 2000-luvun alussa. Ja tietysti tästä semmoisena vuosina, kun niitä on enemmän, niin tietysti tulee sellainen aika niin kuin huolestuttava kuva, että lapsia ja nuoriin kohdistuva väkivalta olisi voimakkaasti lisääntynyt. Mutta jos katsotaan tuota trendiviivaa, mikä tuossa on, niin se on niin kuin selvästi laskeva, että jos katsotaan tämmöistä niin kuin tietysti äärimmäistä väkivaltaa, eli henkirikokset, niin vois on siinäkin on sitä myönteistä kehitystä. Mutta jos sanotaan aivan tähän lopuksi, niin se, että lapsen oikeuksia, niitä pitää toteuttaa joka päivä. Ja sekin, mikä nyt on ollut havaittavissa, tämä myönteinen kehitys lapsiin kohdistuvan väkivallan vähenemisessä, niin se ei ole mikään niin kuin itsestäänselvyys. Eli me voidaan tehdä hyvin semmoisia poliittisia toimenpiteitä, sanotaan nyt vaikka alkoholilaki-uudistus, jos siellä tehdään, että pahoinvointi perheessä lisääntyy, niin se voi esimerkiksi näkyä lapsiin kohdistuvan väkivallan lisääntymisessä. Tai jos me tehdään semmoinen sosiaali- ja terveyspalvelujen uudistus, jossa palvelujen hajanaisuus lisääntyy ja heikommassa asemassa olevien lasten ja perheiden ja nuorten mahdollisuus saada tukea ja apua ajoissa, niin heikkenee sen takia, että siitä järjestelmästä tulee niin monimutkainen ja niin sirpaleinen,
niin se on aika isoja niin kuin riskejä. Tässä peräisin hyvin vahvasti tätä lapsivaikutusten arviointia. Sipilän hallituksen ohjelmaan on kirjattu lapsi- ja perhevaikutusten arvioinnin käyttöön ottaminen. Ja että se riittävässä määrin tehdään myös esimerkiksi sote- ja valinnanvapausuudistuksissa. Ja otetaan niiden arviointiin tulokset huomioon, niin se on niin kuin ensisijaisen tärkeää, koska tämmöiset universaalit yleiset toimenpiteet muodostaa sen perustan niin kuin lasten ja nuorten perheiden hyvinvoinnille ja vanhemmuuden tuelle, jotka taas niin kuin vaikuttaa siihen, että mikä on sitten lasten ja nuorten hyvinvoinnin tila, mikä on perheiden hyvinvoinnin tila ja mikä on se väkivallan taso, minkä lapset ja nuoret joutuu elämässään kohtaamaan. Kiitos. Mun jumpan paikka taas. Tämä mikki toimii aina välillä ja välillä ei. Kiitos tosiaan, Esa. Mä mietin, että tuossa on myös yhdellä kysymyksellä, jos on sellaista, niin olisi varmaan tilat. Ja onko joku semmoinen akuutti? Ja mä mietin vaan sitä, että miten sitten, Esa, tavallaan kun mä luulen, että kysyttävää kuitenkin on aika paljon liittyen lapsen oikeuksien sopimukseen ja sitten muutenkin näihin asioihin, niin miten voiko sulle laittaa sähköpostia taikka? Joo. Et voisiko se olla semmoinen reitti, millä sitten voidaan niinku viedä eteenpäin? Vai onko nyt, haluaako joku käyttää lyhyen puheenvuoron? Hyvä, nyt tässä ei taida olla, mutta sulla näkyykin noi sun yhteystiedot tuolla. Joo, hyvä. Kiitoksia, Esa. Joo.